Okei, episode X numero, en mä tiedä se episodin numero, mutta jatketaan ja jos näette mun kursori tossa on chompi, jonka mä hakkan. Yritä tapella vastaan, mulla on leipää, mulla on. He. Ei näin voi käydä. Yeah. Yritä. Et sä pärjää, sä et vaan pärjää mulle, sori nyt vaan. Mä kuule, tulkaa sieltä pimeydestä. Mulla on kultaa. Mulla on kultaa. Mä olisin vähän isommin luolasysteemi. Varmaan otan täältä kaikki arvometallit itselleni. Hop! Jaa, hop. Näin. Mä oon pitää tää furnassa kohti tänne. Mut mä tarvin workbenchin siihen. Oh, crap. Okei, nyt mentiin sellaiselle syvyysasteelle, että tulee redstonea. Mä en kyllä vielä tarvitse, koska mä en oon suunnitellut, mä en vielä ainakaan tee tänne mitään. Hei. Torsta. Mä otan täällä iron pickillä kaikki, mitä ei voi ottaa stone pickillä. Elikkös. Pullat ainakin. No, tota pystyy ottaa normaalipikillä. Ota nyt tätä ironia. Ironilla ironia, se on aina hyvä yhdistää. Täältähän mä tulin, enkä tullutkin. Jep, se tarkoittaa, että miinotan tän tortseilla, että varmasti löydän. Noin. Eli miinotettu alue tarkoittaa sitä, että Color Hammer tuli täältä. Mä tuulin tänään, wow. Tänään on bileet, mun korvissa soi jostain syystä. Tänään on sideet kaikki bileeks. Kaikki bileeks. Vähän outoa. Kaikki muuttuis bileeks. Mitähän silloin tapahtuis? Mitähän mä selitän? Ja. Mä en voi tehdä muuttuis mitään. Mä joudun mennä takas maanpinnalle. Voi huo! Tännekin on vielä ironia. Jaija. Wuu! Suoraan eteenpäin. No, mä voin sanoa yhden asian tässä, mikä mua on mietittänyt, tai siis tuli mieleen tässä. Että multa ei hirveästi kannata kysellä tutoriaaleja. Mä saatan ehkä tehdä jotain tutoriaaleja, mutta yleensä se nyt johtuu siitä, että mulla ei riitä hermot, tai siis mä en pakosti pysty auttamaan, jos ei siinä toimikaan joku, jos vaikka tekee samalla lailla kuin mulla tekee, jos siinä on joku pielessä, mä en voi auttaa. Ja sitten toinen, että joskus pitää selittää niin paljon. Tässä on spawneri. No, pistää se merkille. Niin. Joskus pitää selittää se niin tarkasti, että kaikki ymmärtää. Jos mä jätän jonkun yksinkertaisen jutun sanomatta, niin sitten siellä kommenteissa kysytään, että hei, ei tää toimi. Ja sitten mä sanon, ei, kun sun piti tehdä noin. Mä en sanonut sitä videolla. Ja sitten se on semmoinen, ah, fuck. Niin, että siinä on ihan yksinkertainen syy. Mutta no, joku pyyti jokeboxin asennusta. Mä nyt yksinkertaisesti selitän tässä videossa. Siihen ei tarvi mitään tutoriaaleja. Sä lataat sen googletamalla jokebox. Sitten jokebox tulee siihen, painat download. Ja sit siinä lukee, että mitä hän pitää. Niin.
Sit siinä lukee sellainen, että saat sen chip-kansion, purat sen ihan mihin lystäät. Ja siinä on, että jukebox.exe. Käynnistät sen. Sit se tulee sellainen joku valikko siihen, että mitkä modit sä haluut. Rastiruutu niihin modeihin, mitä sä haluut. Ja sit se asentaa sen automaattisesti. Tää siis toimii, jos sulle on muuta modeja. Jos sulla on jo modeja, niin sun pitää tehdä sellainen Minecraftissa, kun sä käynnistät sen, siinä on Options-näppäin. Siihen, missä niinku loggaat sisään, niin siinä pitäisi olla sellainen kuin Options. Ja sit siinä pitäisi lukea, että Force Update, painat sitä, niin voilaa. Sulla on uusi Minecraft. Se poistaa kaiken turhan. Eli kaikki modit, kaikki mapit se poistaa, se uuden Minecraftin tekee siihen. Ja sit se on niinku siinä. Jos sä haluut niitä maailmoita, niin ne pitää updata kansiosta kopioida. Tän sitä mä en tarkemmin selitä, koska se menee hankalaksi. Mutta missä on maa? Kiitos. Hei, Spindelman, mene pois. Sillä tekee face. Voi huo, oikeesti mä joudut hakkaan kuin vuoden. Hei, päivä tulee muuten, se on vähän mahtavaa. Spindelman. Spindelman. Hän on tullut hyvää aikaa ulos täältä. Teitä oli kaksi. Ja mä hakkaan teet molemmat. Yeah. Ja possuja. Paljon possuja. Hei, mitä tuntuu, kun sä oot tulessa? No, aika kuolettava näköjään. Hei, luita. Paljon mulla on muuta luita. 10. Se on kun mä Megatronin itselleni täällä. Eikö siis Optimus Prime? Kyllä mä Megatroninkin ajattelin hankkia. Sitten ne niinku vihollisia. Tappelis aina, kumpi saisi mun huomiota enemmän. Olen ilkeä mies. Mä oon Creepereitten Slayer. Mä halusin tähän pelititlejä. Sun pään päällä lukee Color Hammer, Creeperin Slayer. Tai Creeper Slayer. Tai Super Awesome Bananas. Sekin olisi mahtavaa. Super Awesome Bananas. Mutta nyt mun pitäisi löytää takaisin beissiin. Ja mä taas unohin pistää timerin päälle. Mulla ei hajukaan kuinka pitki episodi näistä tulee. Voi mölö. Mä menen tonne taloon. Mä pistän niinku smelttaantumaan tavaroita. Sitten kun on smelttaantunut, mä jatkan episodin ja sit mä pistän timerin päälle. Mä teen mun tässä varmaan jousipyssyn itselleen. Vielä vähän trickshotteja, 360 ladder stealth, on and off, stealth, throwing knife, silent kill. Kyllä, meikä tietää kaikki termit trickshottaamisesta. Ihan varmasti. Mä oon niinku koko Call of Duty-elämäni perustanut trickshottaamisen alusta lähtien. Mä en mitään muuta tee kuin trickshottaa. Kyllä. Ja sitten te ymmärrät, että oli sarkasmia. Mä vihaan trickshottausta. Turhaa pelleilyä. Kai siinä on niinku hienoa, kun sä... Jos osaa sen ja siihen on tullut aikaa, niin... Mikäs siinä, mutta se on pilannut kodipelikulttuuri. Mut joo, mä jatkan ehkä ensi kerralla. Hachaa! Tää episode vielä ohi. No niin, kuten sanoin. It is not over yet. Get ready for the next round. Demolition. Search and destroy. Takaisin luolaan. On se aikakello, aivan. Tämä laski, että mulla on 5 minuuttia vielä. 8 minuuttia oli mennyt, eli joku 5 minuuttia vielä. Selvä. Mikäs siinä otetaan ehti uusi tollaan? Torchi. Mun miekku ehkä vähän enemmän, vähän liikaa, lapiot liian vähän, mutta eipä se mitään. Ei sieltä niin kauheasti kamaatu. Pari stackia ironia. Pääideana mä nyt yritän saada mahdollisimman paljon. Tää löytää laavaa. Eiku siis, niin, laavaa, joo, laavaa. Oli ihan oikeassa. Siitä pystyy, hei. Tätä. Kato, oikoritti. No eipä paunaa ne kachomeja tänne. Joo.
piti sanoa sellaista, että... Joo, laava. Obsidiani laavasta. Näin piti tehdä. Joo, nyt pitäisi löytää sinne luolaan takaisin. Oh, mun suuntavaihto on niin huono. En ymmärrä tätä. Miten voi olla näin huono suuntavaihto? Eksyä minne vain, mihin mennään. Yö tulee, voi veljet. Jos mä löydän sen kolon, niin sit mä pääsen karkuun yöltä. Vähän niinku Jack Bauer aikaa vastaan pitää tapella. Dunt, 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 dun, where is the bomb? Jack, we need you now. Dunt. Voila. Niin paljon ironia, että se on ironista. Ja joo! Taas tästä ironit mukaan. Hoplaa. Aivan mahtavuutta. Oliks täällä vielä jotain? Ei. Nyt en mä jaksa luolasta enää. Kaivan suoraan alaspäin. Niin kauan kunnes mä löydän laavaa. Tässä saattaa mennä koko loppuepisodi, mutta eipä se mitään. Sitten. Tässä vaikka voisin nyt sellaiseen, kun viime episodissa sanoin, että ehdotakaa mulle, mitä mä rakentaisin taloon. Mutta sitten, nyt on hieman vähän laajempi kysymys, että mitä te haluatte, että mä teen Minecraftissa? Ja sitten mielellään ehdotaisin sellaisen, niin kuin, jotka oikeasti on vastauksia, eikä sellaisia, että ei se mitään, mä tykkään katsoa, mitä sä teet, mitä vaan sä teetkään. Se ei hyödytä. Sori vaan, mutta siis hieno kommentti se on, mutta... Se ei vaan mua hyödytä tässä mun Minecraft-tehtävässä, että mitä mun pitäisi tehdä täällä. Koska kyllä aikanaan mut loppuu tekemiset kesken. Pitäisikö vetää jotain super awesome bananas? Mä en keksinyt kato mitään. Kyllähän mulla on tää Etheri, se on ihan kokonaan oma juttusa, mutta sen jälkeen niin edelleen. Mitä mun pitäisi tehdä? Mitä te haluatte nähdä? Ja sitten... Tässä nytten on, tänään on perjantai siis, niin viikonlopun jälkeen mä ehkä, en 100% varmuudella. Hei, mitähän mä nyt höpisen? Tää video on varmaan jo, silloin kun mä oon paljastanut sen mun salaisuuden, niin video jo tullut, tai siis niinku, osaa selittää. Siis, kun tää video on tullut, niin mä oon jo paljastanut sen salaisuuden. No mutta kuitenkin, niin tänään on. 29. päivä 7. Ja mä aion, hei kato, kuulkaa, niin. Mä aion paljastaa maanantaina sen mun salaisuuden. Ei tässä ole mitään mahdollisuutta, että mä saisin tän julkaistua ennen maanantaita. Se mä oon viikonlopuksi pois. Mutta joo, kuitenkin, kun näette tän episodin, tiedätte, että te ootte menneisyydestä. Mä oon menneisyydessä lähettänyt tulevaisuuden viestin. Ja viesti on, että ehdottakaa mitä mä teen Minecraft-sarjossa. Sitten muistakaa... Okei, ei mitään, ei tarvi muistaa. Muistakaa pitää hauskaa, koska tää episodi loppuu nytten.